Se, pitääkö treenistä kevennystä vai kokonaan lepoa, on kiinni yksilöstä ja kokonaisuudesta. Treeniohjelma vaikuttaa siihen, miten palautumisjaksot kannattaa toteuttaa. Jos intensiteetti ja volyymi ovat tapissa, eli tekemistä on paljon ja suolet lentävät seinille joka treenissä, totaalilepo voi olla tarpeen fyysisesti ja henkisesti, jotta keho ja mieli ehtivät palautua seuraavaa treenijaksoa varten. Jos volyymi ja intensiteetti on hillitympää, kevennysviikko voi riittää henkisen ja fyysisen palautumisen varmistamiseksi. Rauhaksiin treenaavien ei välttämättä tarvitse pitää palautumisjaksoja lainkaan. Myös ohjelman painotukset ja tavoitteet vaikuttavat. Äärimmäisen voimajakson jälkeen voi olla tarve leputtaa hermostoa enemmän ja tällöin totaalilepo voi toimia paremmin. Dietillä voi olla tarpeen ylläpitää kulutusta, jolloin kevennys on hyvä vaihtoehto totaalilevolle. Toisaalta kovan dietin jälkeen tauko kokonaan pois salilta voi olla tervetullut. Kehityskaudella itsensä voi saada treenattua sen verran uuvuksiin, että totaalilepo tekee hyvää, mutta toisaalta paukkoja palautumiseenkin on enemmän, jolloin kevennys voi riittää. Oma arki, elämän kiireet ja lomat vaikuttavat myös paljon siihen, miten palautumisjaksot toteuttaa. Jos tiedossa on reissaamista tai eeppisen kiireinen viikko, voi olla helpottavaa pitää lepoviikko salilta ja keskittyä muihin asioihin. Jollekulle totaalilepo taas voi heittää elämän rutiinit raiteiltaan ja silloin kevennysviikko on parempi vaihtoehto. Jokaisen tulee opetella kuuntelemaan omaa kehoaan ja mieltään. Ei ole oikeaa tai väärää vastausta siihen, kannattaako pitää totaalilepoa vai panostaa kevennettyihin treeneihin, vaan asiasta kannattaa päättää tilanteen mukaan.